Ja tänään mä teen sellaisen videon, että kun meikkiä johonkin joulujuhliin tai johonkin joulubileisiin, niin tässä tulee se video. Se tarvitsee tämän harja, puuteria, bronzeria, eyelinerin ja ripsivärin. Ja puuterin ensimmäiseksi tietenkin tää. Ja sitten tää mun on taas pakko tehdä peilin kanssa, niin anteeksi niitä. Täytyy taas ottaa peili. Vähän mulla rasvaa. Ja jos te teette näitä jotain, niin lähettäkää mulle Instagramissa direktillä kuva sitten, niin minä vastaan siihen teidän lähettämään kuvanne, jos olette tehnyt tän, ja niin, nähdään huomenna. Moikka!